Okei, tervetuloa taas! Mä oon täällä ja tällä kertaa mä yritän tehdä täysin jotain muuta. Mä yritän arvostella videopelin. Parhaani mukaan. Arvosteltava peli on Dead Island. Jaa, voi luojan tähden. Dead Island. Tämä on niin geneerinen zombikliseitä täynnä oleva peli, että... Tästä tulee todella nopea arvostelu. Dead Island muistaakseni tuli kauppoihin viime syyskuussa. Ja se sai kohtalaisen hyvää huomiota. Traileri ainakin oli, muistaakseni se elokuvatyylinen traileri tähän oli todella hyvä. Vaikka se oli pikkasen karkea. Ja trailerin puolesta mä olin todella innossani siitä, että mä ostasin tämän pelin. Mutta sitten kun lopulta kaverien pyynnöstä ostin sen, niin sitten kun pääsimme lopulta pelaamaan sitä, se oli hyvää hupia vain pienen hetken. Ja sitten se tuntui niin helvetin tylsältä. Niin helvetin tylsältä. Koirakin on samaa mieltä. Niin. Ja nyt sitten kun olin saanut pari kuukautta sitten tai vuoden alussa nyt kärsivällisyyteni takaisin, että saisin pelattua sen loppuun, niin mulla on vaan yksi asia sanottava siitä. Tarina on niin täynnä zombielokuvakliseitä. Kukaan ei jaksa katsoa sitä läpi. Sinua kiinnostaa todella vaan pelata kaverisi kanssa listiä zombia. Se on yksinkertaistaen Dead Island. Tarinan puolesta tätä peli on turha perhana ostaa, koska tarina on niin B-elokuvaluokkaa, että se ei edes nauti. Grafiikan taso on hyvä, mutta ei mikään ihmeellinen. Siellä on pieniä ongelmakohtia, mutta muuten hyvän näköistä. Anna sille vaan se, Dead Island on kohtalaisen hyvän näköinen peli. Lukuunottamatta niitä pieniä ongelmia, mitä saat nähdä, kuten hahmoanimaatio, joten ei pelaaja hahmoissa. Ärsyttävä juttu, että minusta tuntuu siltä, että he kiinnittävät enemmän huomiota zombien animaatiotyyliin kuin mihinkään muuhun. Koira hiljaa. Dead Islandin taistelumekaniikka on perustaso. Kestävyysmittari antaa todella lievän strategisen osan, mutta todella lievän sellaisen. Kun olet lopulta saanut tarpeellisen hyvät aseet, päivittänyt ne. Ja sitten sen jälkeen voit listiä zombeja, tai listi nurmikkoa periaatteessa. Jos osaat väistää tietyllä tavalla, tai käyttää päätäsi taistelussa oikein. Voit kaataa kokonaisen lauman niitä. Lopuksi, jos haluatte ostaa tämän pelin, niin kannattaa tehdä se silloin, kun se on alennuksessa joku 25-75% pois. Varmaan kesäaikaan todennäköisesti saattaa olla. Niin ostaa se silloin. Ja sitten kun ostat, niin pyydä kaveriasi ostamaan se kanssa, että sinulla on kaveri pelatessa tätä peliä. Jos haluat pelata Dead Islandia, niin tee se kaverisi kanssa. Koska jos yksin pelaat, niin todennäköisesti tulet tylsistymään tähän todella nopeasti. Okei, se varmaan riitti surkeaksi arvosteluksi. Minä olen Val ja... Näin teidät myöhemmin. Hei hei!